Moi. En voi tässä BenTV:ssä mennä kovin pitkälle hallitusohjelman yksityiskohtiin, koska tämä tehdään ennen hallitusohjelman julkistamista, ja hankalaa on kuitenkin sitten se, että te näette tämän vasta sen jälkeen, kun hallitusohjelma on jo julki. Tälläkin kertaa aloitan kuitenkin Ukrainasta, koska me emme saa unohtaa Ukrainaa, sen auttamista, sen tukemista. Vastahyökkäys on meneillään, toivottakaamme sille kaikkea menestystä, jotta saavutettaisiin rauha, jotta Venäjä vetäytyisi miehittämästään Ukrainasta. Hallitusohjelman valmistuttua on laskettu hallitusneuvottelujen kestoa ja sitä on myös arvosteltu. Luuleeko joku oikeasti, että jollain runttaavalla tai runnaavalla tyylillä olisi saatu hallitusohjelma aikaisemmin kasaan, puhumattakaan siitä, että olisi saatu näin hyvä hallitusohjelma kasaan? Kyllä tämä Petteri Orpon valitsema lähtökohta, että tärkeämpää on hyvä ohjelma ja luottamus kuin mahdollisimman nopeasti kokoon kasattu ohjelma, oli ainoa järkevä valinta tässä tilanteessa. Mennään muutama askel taaksepäin, eli lähtökohtiin. Vaaleissa kokoomus ja perussuomalaisetkin sanoi, että näin ei voida jatkaa. Velkaantumisvauhti on hurja, palvelut kärsivät. Jos näin jatketaan, hyvinvointiyhteiskunnan perusta murenee. Sanna Marin ja demarit sanoi, ei tarvitse juurikaan tehdä taloudessa mitään, vähän höttöä sinne tänne. Kansa valitsi kokoomuksen ja perussuomalaiset. Hallitus vastaa vaalitulosta. Nyt kun hallitusohjelma on valmis, tulette huomaamaan, että siellä on paljon positiivisia yllätyksiä. Sellaisia asioita kuten, että esimerkiksi hyvin selvästi asetutaan laillisen järjestyksen puolelle rosvoja vastaan, kun esimerkiksi Marinin hallitus esitti sitä, että vankien yhteydenpitokieltoa, sen asettamista pitäisi vaikeuttaa, eli vankien eli rosvojen puolelle laillista yhteiskuntajärjestystä vastaan. Tämä vain yhtenä esimerkkinä. Lukuisia pieniä ja isompia positiivisia yksityiskohtia tulee tänään pitkin päivää ja viimeistään tiedotustilaisuudessa tulemaan esiin. Mutta se on ihan luonnollista, että keskustelun ja kritiikin kärki tulee kohdistumaan niihin vaikeisiin ratkaisuihin, joita hallitus on joutunut tekemään, jotta suomalainen yhteiskunta pelastetaan, jotta me oltaisiin hyvinvointiyhteiskunta myös jatkossa. Ja kritiikki tulee varmasti liittymään säästöihin ja veroratkaisuihin, sitten varmasti työelämää koskeviin ratkaisuihin ja osin varmasti myös maahanmuuttoa koskeviin ratkaisuihin. Katsotaan vähän tarkemmin tätä arvostelua, joka hurjana velloo jo sosiaalisessa mediassa. Mitä tulee säästöihin ja myös tiettyihin veronkiristyksiin. Ne ovat aivan välttämättömiä, jotta voidaan julkista taloutta vahvistaa, eli velkaantumisvauhtia hidastaa. No sitten sanotaan, että nämä säästöt, ne kohdistuvat aivan tavallisiin suomalaisiin. Tämä on totta. Kehenkä ne sitten kohdistuisivat? Kiinalaisiinko? Ja veroista, veronkiristyksistä ja kevennyksistä pitää sanoa, että hyvin yleisesti on vaadittu, että verotuksen painopistettä siirretään työnteon verottamisesta haittojen ja kulutuksen verottamiseen. Näin juuri nyt toimitaan. Toinen arvostelun kohde tulee olemaan työelämässä tehtävät reformit. Me pyrimme siellä tietysti muun muassa työttömyysturvassa myös todellisiin suuriin säästöihin, mutta me myös pyrimme ja ennen kaikkea toteuttamaan niin sanottua työlinjaa, eli että ihmisten toimeentulo perustuisi heidän tekemäänsä omaan työhön, jota sitten tarvittaessa täydennetään sosiaaliturvalla, sen sijaan, että se perustuisi valtaosin tai kokonaan muiden tekemään työhön, eli sosiaaliturvaan. Haluamme myös helpottaa yrittämisen edellytyksiä, koska näin niitä työpaikkoja syntyy lisää.
voi sanoa, että syntymässä on Suomen historian yrittäjäystävällisin hallitus, ja se tietää hyvää myös työpaikkojen syntymiselle, työssä oleville työttömille. Kolmas kritiikin kohde tulee varmasti olemaan maahanmuuttopolitiikka. Sanottakoon ensinnäkin, että työperäistä maahanmuuttoa käytännössä ei vaikeuteta, vaan sitä sujuvoitetaan. Toisaalta tietysti toimitaan niin, että jos ihminen on tullut työn perässä tänne, mutta hänellä ei olekaan työtä enää, ja hän joutuisi elämään täällä sosiaaliturvan varassa, niin on aivan oikein, että tämmöinen työperäinen maahanmuuttaja, joka on tullut tänne elättääkseen itsensä omalla työllään, niin hän ei jatka Suomessa elämistä sosiaaliturvan varassa. Tehdään myös tyhmyyksiä, eli kiintiöpakolaisten määrän puolittaminen mielestäni tyhmä päätös, koska se on sitä parasta humanitaarista maahanmuuttoa. Mutta sitten on erittäin tärkeää, että kotoutumista tehostetaan. Näiden maahan tulijoiden omaa vastuuta ja velvollisuutta kotouttamisessa ja kotoutumisessa korostetaan. Ja se on ihan oikein. Heille ei kerrota pelkästään niistä oikeuksista, mitä heillä on Suomessa ja mitä kaikkia tukia ja etuisuuksia he voivat saada, vaan näiden etuisuuksien saamiselle asetetaan myös ehtoja, jotta he paremmin osallistuisivat, jotta kotoutuminen onnistuisi paremmin. Kaiken kaikkiaan voi sanoa, että ne kauhukuvat, joita etukäteen on maalattu siitä, miten paljon tulee mukaan huonoja päätöksiä liittyen maahanmuuttoon, ne eivät pidä paikkaansa. On luonnollista, että hallitusohjelmaa tullaan paljon kritisoimaan ja se kuuluu demokratiaan, mutta kaksi sellaista ilmiötä, jotka eivät mielestäni oikein kuulu demokratiaan ja jotka ovat kuitenkin ehkä pahimmat uhat hallitusohjelman toteutumiselle. Nimittäin ensinnäkin ammattiyhdistysliike. Kaikilla ammattiyhdistysliikkeeseen palkansaajajärjestöihin kuuluvilla on täysi oikeus osoittaa mieltä eduskuntatalon edessä ja kaikin muin tavoin käydä hallitusohjelmaa vastaan kritiikillään mediassa, somessa, missä kaikkialla. Ja niillä on oikeus pitää joukkokokouksia ja mielenosoituksia. Mutta siinä vaiheessa, jos ammattiyhdistysliike uhkaa yleislakolla tai rupeaa järjestää laajoja poliittisia lakkoja hallituksen ja eduskunnan tahtoa vastaan, niin silloin pitää kysyä, että kunnioittavatko AY-pamput parlamentaarista demokratiaa vai vaativatko he, että heillä on joku oma ohituskaista päätöksentekoon. Toinen porukka, valtiosääntöasiantuntijat, varsinkin pari heistä, nimittäin Ojanen ja Lavapuro, kun Sipilän hallituksen ohjelma julkistettiin, väittivät perustuslakiblogissa, että siinä on paljon perustuslain vastaisuuksia säästöissä. No ei ollut. Perustuslakivaliokunta yksimielisesti hyväksyi kaikki, siis kaikki Sipilän hallituksen ehdottamat säästöt, muun muassa sosiaaliturva. Nyt on mahdollista, että taas tulee perustuslakiasiantuntijat sanomaan, että toi nyt on ainakin vastoin perustuslakia ja toi ja toi ja toi. Ja media ostaa näitä tosi helposti. Nytkin oli jo Hesarin Teemu Luukka kirjoittanut, että jos vammaispalvelulain voimaantulo osin peruutetaan tai lykätään, niin siinä voi olla perustuslaisia ongelmia. Hetkinen, jos yhdenvertaisuutta tulkitaan mielettömän tiukasti ja kireästi, niin koko suomalainen yhteiskunta on vastoin yhdenvertaisuutta tietysti. Eli perustuslakiasiantuntijoiden kritiikkiin pitää suhtautua kansalaispuheenvuoroina, asiantuntijapuheenvuoroina, joilla heillä on täysi oikeus. Mutta se, mikä on oikeasti perustuslain vastaista, jos hallituksen toiminnassa sellaisia aitoja isoja perustuslainvastaisuuksia olisi, niin sehän ratkeaa vasta eduskunnan perustuslakivaliokunnassa. Näillä sanoilla, tänä iltana olette paljon viisaampia kuin minä, eli hallitusohjelma on silloin julki. Palataan viikon päästä taas asioihin. Moikka!